Tervetuloa Kirppisretket-kanavan ensimmäiselle videolle. Tällä kanavalla käydään yhdessä kirpputoreilla, tehdään löytöjä, katsellaan hintoja ja fiilistellään kirpparikierroksia ympäri Suomea. Videoilla tutkin kirppareiden hyllyjä ja esittelen mielenkiintoisia, erikoisia ja myös ne huonoimmat kirppislöydöt. Jos siis rakastat kirppareita, second hand aarteita tai muuten vaan kiertelyä ja katselua, olet ihan oikeassa paikassa ja kannattaa jatkaa katselua. Arvostaisin, jos tykkäät videosta, niin laittaisit sille peukun, ja vaikka seuraisit kanavaani, niin saat jatkossa ilmoituksen uudesta kirppisretkestä. Tässä ihan ensimmäisessä videossa suunnataan Riihimäelle, Femmatorille. Katsotaan, millainen kirppari on kyseessä ja mitä kaikkea mielenkiintoista sieltä tällä kertaa löytyy. Lähdetään matkaan. Riihimäen asemalta on tähän Femmatorille todella helppo ja lyhyt noin 10 minuutin matka. Seuraamalla opasteita löytää etuovelle. Ja tässä kävelen etuoville. Riihimäen Femmatorin verkkosivuilla mainostetaan, että tämä on paras kirpputori Riihimäellä, joten innolla olen menossa katsomaan. Ainakin tämä on ison oloinen ulkoapäin ja ihan siistin oloinen täältä. Vaikuttaa lupaavalta, tämä on ison oloinen kirppis. Tulen hieman keskipäivän jälkeen, joten täällä on paljon muitakin kirppistelijöitä tutkimassa hyllyjä. Hyllyjä on paljon ja käytävät pitkiä. Mikä mulla myös pistää heti silmään on se, että tavaraa on paljon eikä tyhjiä hyllyjä juurikaan ole. Jes, tästä päästään tutkimaan mitä kaikkia aarteita täältä tänään löytyy. Joku entinen James Bond-fani on ainakin tuonut useamman elokuvan myyntiin hintaan euro ja 50 senttiä kappale. Jaahas, ja sitten olisi 7-lehteä 80 sentillä useampikin kappale. Danny vei helmin Espanjan lämpöön. Välttelivät katseita Kanarialla, lehdestä supistaan. Musiikkia tällä kirpparilla on ihan hirveästi. Löytyy superhittiraatia. Aki ja Turo, Juha Vainio, Kai Hyttistä, Jonna Ekolaa ja vaikka jos mitä. Hyvät jytät, tästä Marimekon 5 euroa maksavasta peltipurkista aluksi kaukaa katsoessani vähän jo innostuin, mutta lopulta totesin sen olevan sen verran kulunut, että se sai jäädä tällä kertaa hyllyyn. Vilfa ilmankostuttimen saisi nyt 18 euron hintaan. Malli näyttää vanhahkolta ja nopealla googlailulla uudenkin tällaisen saa alle 40, joten tämä laite saattaa joutua odottelemaan ostajaansa hetken. Tässä näkyykin jo laivalta tuttu tyhjä karkki-peltipurkki. Näitä Femmatorilta löytyi peräti 2 kappalein. Toinen tällainen purkki lähtisi 2 euron hintaan ja toinen 5 hintaan. Lähtisikö sun matkaan vai nappaisitko mieluummin laivalta itsellesi uuden, jossa olisi karkitkin mukana? Ja tästä mukaan Madaran Grow hoitoainehintaan 10 euroa. Eikä ole kuin vain 2 kertaa kokeiltu. Melkoinen diili, kun uuden saa suurin piirtein samaan hintaan. Hyi hitto. Toinen tuoteryhmä, jota täällä Femmatorilla on tosi paljon, on kirjat. Laitetaan taas vähän musiikkia tähän väliin, maestro. No niin, jatketaan. Tällaisen koirakellon saisit itsellesi hintaan 5 euroa ja 45 senttiä. Vau! Seuraavaksi ällöä elektroniikkaromua. Vedenkeitin, jota en hetken pyöriteltyäni saanut auki, että olisin kurkannut sisälle. Ainakaan ulkoapäin ei näyttänyt siisteimmältä mahdolliselta. Saisit sen nyt 4 euron hintaan ja tehosekoittimen 10. Lähtisikö sun matkaan? Ja heti perään myynnissä upea valkoinen leivänpahdin vain 6 eurolla. Pikkuisen pohjalta löytyi murusia edelliseltä käyttäjältä makua tuomaan, mutta mitäs pienistä? Nehän tuovat vain makua. Ja vieressä oikein brownin valkoinen moderni kahvinkeitin vain 7 euron hintaan. Itse pannu yllättävän siisti, mutta avatessa suodattimen on nähtävillä, että varmaan jokuset kahvit on tällä masiinalla keitetty. Hyi että,
älkää please tuoko elektroniikkaromua kirppareille. Ällötystä aiheuttaa myös käytetty kosmetiikka. Avattu pullo, jossa ei edes merkkiä mitä hajua on, hintaa 16 euroa ja koiran hoitopyyhkeitä 3 euron hintaan. Tästä hieno kuppi jollekin haukiputalta olevalle. Hintaa 4 euroa ja 50 senttiä. Upea Philipsin musta mankkasoitin hintaan 28 euroa. Ihan päheä ja suhteellisen siistinkin oloinen. Jää minulta tämäkin kuitenkin hyllyyn. Aika harmittava ilmiö kirppiksillä on nykyään piraattituotteet ja Kiinan krääsän myynti. Tässä hyllyssä selkeitä piraatti Marimekon tuotteita. Kellon saisi 10, mukin alustat 2 euroa ja nuo kohta näkyvät jääkaappimagneetit eurolla. Myyjä on tilannut selvästi näitä kerralla isomman läjän. Nämäkin jäävät hyllyyn. Enpä usko, että aitoa Louis Vuittonia saisi edes käytettynä 25 eurolla. Ja erikoisesti samassa paketissa 3 eri kokoista laukkua. Saa jäädä hyllyyn. Ja vielä löytyi ainakin yksi piraattilaukku, jossa Mikael Korsin jäljitelmästä pitäisi pulittaa 12 euroa, ja tämä ei ole edes hyvin tehdyn näköinen piraatti. Autoilijoille löytyy paitaa eri merkein ja kaikissa hinta 15 euroa. Nappaisitko sä Peugeot, Yamaha, KTM tai jonkun muun paidan tähän hintaan? Minulta jäivät nämäkin upeat paidat tällä kertaa hyllyyn odottamaan parempaa ostajaa. Näitä Arabian pomona purkkeja katselin pitkään ja harkitsin ostamista. Molemmat olisi saanut hintaan 42 euroa, joka on näistä varsin kohtuullinen hinta, kun molemmat olivat vielä hyvinkin siistissä kunnossa. Jäi hieman harmittamaan, etten edes tuota mansikkapurkkia itselleni ostanut. Erilaisia astioita ja muita kaikenlaisia lasiesineitä oli Femmatorilla muutenkin ihan mukava määrä tarjolla. Vanhojen olutpullojen keräilijöille löytyi pulloja, joiden hinnat olivat noin 2 eurosta 5 euroa per pullo. Jos siis keräilet näitä, täältä niitä nyt löytyisi. Aina niin kovan naurun remakan nostattavia hauskoja mukeja oikein kymmenittäin. Hintaan 7 euroa ja 90 senttiä saisit nyt Soittakaa Paranoid tai jonkin muun hassun hauskan mukin. Puolityhjä hoitoainepurkki lähtisi tästä pöydästä 60 sentin hintaan ja geeli puolestaan 2 euron hintaan. Ainakin pari mariskooliakin oli tarjolla. Tästä vaaleansinisestä olisi pitänyt maksaa 14 euroa ja 90 senttiä ja kirkkaasta puolestaan 20 euroa. Sitten oli aika palata juna-asemalle ja kohti kotia. Tällä kertaa Riihimäen Femmatorilta ei tarttunut itselleni mukaan mitään, vaikka tosiaan ne pomonan purkit jäivät nyt vähän kaivelemaan. Femmatori oli kuitenkin ihan mukava ja aika iso kirpputori. Tavaraa oli laidasta laitaan ja kuten todettu, aika paljon oli musiikkia ja kirjoja. Myös vaatteita oli aika paljon, eli aika tyypillisiä kirpparilöytöjä. Kaikenlaista kivaa kuitenkin löytyi ja jäi kokonaiskuvaltaan positiivinen fiilis tästä kirpparista ja tulen vielä uudelleen. Haluaisin sen vielä sanoa, että olen nyt vasta harjoittelemassa näiden videoiden tekoa tällä kanavallani. Editointi ja muu on minulle ihan uutta ja ehkä ensi videossa kuvakin on hieman isompi kuin tämä pystysuoraksi jäänyt. Toivottavasti se ei häirinnyt teitä liikaa. Kuulisin myös mielelläni, mitä mieltä olitte näistä kirpparilöydöistä. Saa myös laittaa toiveita, missä kirppareilla toivoisitte, että tulevaisuudessa kiertelisin. Sitten ei muuta kuin heipat Riihimäelle ja Femmatorille. Kiitos, jos jaksoit katsoa loppuun asti. Palataan taas seuraavan videon parissa. Nyt, moikka!